Tai jos sanotaan, että feminismi on tietyllä tavalla aiheuttanut tätä kehitystä sun mielestäsi, niin onko se sitten oikein, että miehet eivät sitten vastaa runollisesti tähän, tee runollista vastaiskua, vaan päinvastoin nyt tuntuu siltä, että miesten tarpeita ja haluja selitetään biologisista syistä käsin. Eli yhtäkkiä nousee tämmöinen biologinen mies. Siis tavallaan niin tämmöistä runollista ilmausta on kyllä aika paljonkin itse asiassa. Se on vain ikään kuin sillä lailla piilossa. Vai tarkoitatko näitä puutarhaviestejä? Siis en tarkoita pelkästään niitä, vaan tarkoitan myöskin siis tämmöistä, niin kuin sanoisinko, siis esimerkiksi akateemista tekstiä. Ja voi sanoa, että kun Ilkka Kanerva tekstaa esimerkiksi Povipommille, se on tietyllä tavalla runo. Ja jotenkin voi sanoa, että ehkä, siis kenties se nyt ei ole ihan poliittisesti korrektia lähettää tekstaria, mutta ei siinä ole mitään tuomittavaa eikä mitään pahaakaan. Mä vastustan kaikenlaista sen tyyppistä toimintaa, joka painostaa ihmisiä, joka on niin kuin ihmisille niin kuin vastenmielistä. Mutta jos ajatellaan vaikka tätä Ilkka Kanervan tapausta nyt ihan esimerkkinä, niin kyllä totuusasiassa on se, että Kanerva oikeastaan mokannut mitenkään. Hän toimi ihmiselle tyypillisellä tavalla, hän toteutti inherenttejä, omia tämmöisiä, niin kuin voi sanoa, luonnollisena pidettäviä pyrkimyksiään. Ja se, joka teki niin kuin siinä, voi sanoa tällaisen niin kuin tyylivirheen, oli se, joka meni julkaiseen ne viestit. Eli voi sanoa, että Kanervaa on syyllistetty turhaan. Minä itse en puolustele mitenkään Kanervaa henkilönä, mutta otan tämän asian esiin siis tämmöisenä esimerkkitapauksena. Niin, miten näet sitten, että nouseeko tästä tämmöinen juttu, että Kanervasta tulee sitten miesheimon marttyyri? Hänestä voi tulla ihan mitä vaan vielä. Siis tätähän tämä media koko ajan hyödyntää, siis tämmöistä niin kuin ekshibitionismin ja voyeurismin välistä dialektiikkaa. Eli Kanerva voi kääntää sen edukseen tai olla kääntämättä. Siis se on niin kuin poliittisen pelin olemus. Siis käytännössä voi sanoa niin, että poliitikot saattavat myöskin nauttia siitä, että ne pääsee niin kuin saa julkisuutta. Salaaminen tuottaa aina julkisuutta. Jos salaisuuksia on, niitä paheksutaan. Kun ne paljastetaan, niitä paheksutaan. Ja sitä kautta kansa pääsee ilmaisemaan kärkeviä mielipiteitä. Ja se on tärkeää, että ihmisille tuotetaan vaikutusvallan kokemus. Koska kun ihmiset kokee, että niillä on vaikutusvaltaa tämmöisissä sinänsä pinnallisissa asioissa, niin silloin tuotetaan se vaikutelma, että tavallaan niin kuin kansalaiset hallitsee poliitikkoja. Mutta siihen liittyy myös moraalinen näkökulma. Ja se on se, että millä oikeudella oikeastaan kenellään ihmisellä olisi puuttua kenenkään ihmisen yksityiseen elämään. Siis tähän oli esimerkiksi seksuaalivähemmistöjen kohdalla erittäin tärkeä asia, siis se, että onko ihmisellä oikeutta omaan seksuaalisuuteen. Ja tavallaan niin kuin se kohdataan nyt tässä asiassa hiukan toisessa kontekstissa, eli heteroseksuaalisessa kontekstissa. Eli se, että millä oikeudella julkinen valta, kukaan yksittäinen kansalainen tai sitten poliitikko voisi puuttua kenenkään ihmisen yksityiseen elämään ja kertoa, miten heidän pitää elää. Ja sen tyyppisen liberalistisen ajattelun näkökulmasta, jota itse edustan, niin voidaan suoraan sanoa, että tämmöistä yleistä perustetta ei ole. Jokaisella ihmisellä on automaattisesti oikeus omaan seksuaalisuuteen. Eikö tässä nyt loppujen lopuksi kuitenkin ole niin vähän niin kuin moralistinen soundi kuitenkin tässä jutussa, että niin kuin siinä on takana kuitenkin se ajatus, että tässä on niin kuin jotain sellaista, mitä ei pitäisi olla. Että onko siinä niin kuin kuitenkin tämmöinen poliittisen korrektiuden oletus olemassa tai häiritseekö sitä kuvaa millään tavalla, että niin kuin, oliko joku semmoinen, että Ikeltä odotettiin jotain tietynlaista toimintaa tai käyttäytymistä, että pitikö hänen jättää pois paheensa ja mikä on pahe? Se, mikä on yhdelle hyvä, niin se on toiselle pahe. Ja mä sanoisin, että tässä on niin kuin 3 keskustelun tasoa, josta yksi on tavallaan niin kuin tämä niin kuin laillinen, tämä niin kuin juridis-normatiivinen taso, jolla vallitsee tällaiset niin kuin laillinen, laiton, sopiva, epäsopiva. Sen yläpuolella on moraalinen taso, joka koskee tavallaan niin kuin sitä, että mikä on väärin ja mikä on oikein, ja nekin on tavattoman relatiivisia. Ja kaiken yläpuolella on eettinen taso, jolla vastataan kysymyksiin hyvästä ja pahasta sinänsä. Tekikö joku ihminen hyvää tai pahaa, vai ei kumpaakaan. Ja on huomattava, että näistä niin kuin, tavallaan niin kuin normeista ei koskaan voida johtaa eettisiä arvoja, vaan ainoastaan arvoista voidaan johtaa normeja. Ja sen takia ensimmäinen kysymys, joka on aina kysyttävä, on se, että miten asiat oli. Oliko tässä asiassa jotain hyvää vai pahaa? Ja silloin kun tämä kysymys esitetään, niin siihen voidaan vastata niitseläisesti. Mennään kokonaan hyvän ja pahan tuolle puolen ja ajatellaan, että tavallaan niin kuin ihmisillä on myöskin oikeus tavallaan niin kuin olla sitä, mitä he ovat. Että siis onhan se nyt totta kai sukupuolimoraalia kyseenalaistavaa, jos nyt ministeri lähettää tekstareita Povipommille, mutta onko siinä loppujen lopuksi sittenkään niin kuin ainekseen niin pitkälle meneviä johtopäätöksiä, että jonkun ihmisen täytyy niin kuin esimerkiksi lähteä toimestaan.
et mun mielestä tämä maailma ei mene eteenpäin sillä tavalla, että me rakennetaan tällaisia niin kuin fundamentalistisia sukupuolilinnakkeita, jotka sitten niin kuin lietsoo keskinäistä sotaa ja molemmat lietsoo niitä kaikkein typerimpiä ja tyhmimpiä asenteita niin kuin niillä toisella puolella. Että vaihtoehtona on hyvät ihmiset, verkostot ja se, että me voidaan todellakin niin kuin käydä ei maltillista, vaan radikaalia keskustelua tasa-arvosta ja sukupuolista ja miettiä sitä, että minkä takia meillä on sellainen tilanne, jossa niin kuin joidenkin tuntuu olevan järkevää reagoida tähän tilanteeseen sillä, että aletaan lietsoa tämmöisiä fundamentalistisia asetelmia, koska maailmahan on monimutkainen. Ja fundamentalismi on aina niin kuin siitä helppo, että se jakaa maailman kahteen napaan ja homogenisoi ne navat. Ja nyt tuntuu, että jotkut haluaa turvautua tähän, mutta musta se on niinku, huonoin vaihtoehto kaiken kaikkiaan, tämmöinen sukupuolisuuden lietsominen tässä kohtaa. Joo, mä näkisin tässä nimenomaan niinku tavallaan semmoisen ongelman myöskin, että seksuaalisuus on tavallaan, se on eräänlaista fundamentalismia, niin fataalia kuin se onkin. Eli tavallaan silloin kun ihminen haluaa nussia naida, se on silloin aina tosissaan. Ja sitten taas niin kuin politiikka ja tällainen niin kuin ihmisten välinen vuorovaikutus, se on sovittelun kenttää. Siis tavallaan niin kuin kysymys kuuluu, että voiko olla tavallaan niin kuin sovitteluun perustuvaa seksiä. Siis niin kuin ihmisten välisenä vuorovaikutuksena. Vaikka siitä tietysti niin kuin siitä voidaan keskustella paljon siis silloin, kun puhutaan vaatteet päällä. Eli siis tavallaan niin kuin siitä, että mitä seksuaalisuus on yhteiskunnassa. Mutta tavallaan niin siinä on se perusristiriita just. Eli siis käytännössä... Mutta ehkä se... Ja siis yleensäkin, siis jos nyt palataan jonkun verran myös takaisin tähän mediaympäristöön, eli siihen, että me puhutaan näistä ajankohtaisaiheista, niin jotenkin kysymys koskee myöskin sitä, että miksi koetaan niin, että tämän seksuaalisuuden kautta jotenkin tuotetaan jotain tärkeää, että miksi se pienet erot sitten koetaan niin tärkeiksi. Niin mun nähdäkseni siinä on kysymys lähinnä niin kuin siitä, että kun voidaan jossain asiassa vedota, siis tällaiseen niin kuin ihmisen kehollisuuteen, siis tavallaan kuin lihaan, niin ajatellaan, että kun asiat tapahtuu lakanoiden välissä, niin täytyyhän siinä olla jotain totta. Eli käytännössä niin kuin ajatellaan, että se totuus piirretään niin kuin lihaan. Eli siis kun tuotetaan tämmöisiä tietynlaisia kipukohtia, niin siinä on jonkinlainen voisi sanoa, vähän niin kuin sadistinen tai masokistinenkin se tavallaan niin kuin se yllykevalikoima. Että ajatellaan, että sitä kautta tuotetaan jotain tiettyä totta, siis tämmöisellä niin kuin maanalaisella subterrestiaalisella tasolla. Siis siellä niin kuin maanalaisessa verkossa ja sitten täällä maan päällisessä verkossa puhutaan jotain muuta. Et siis käytännössä siinä tulee myös tätä kaksinaismoralismia jonkun verran, tai niin kuin se selittää sitä, että minkä takia tavallaan niin kuin yksissä asioissa ollaan valmiita hyväksyä jotain tiettyjä juttuja, miksi naiset saa tehdä tietynlaisia asioita ja miehet saa tehdä päivävalossa tietynlaisia asioita, ja miksi tässä jossain toisessa kontekstissa ne asiat tuomitaan. Et siis käytännössä kysymys on tämmöistä niin kuin rajapinnasta totuudenvedosta, että tavallaan niin kuin sitä kautta tuotetaan ainakin vaikutelmia siitä, että jossain asiassa on jotain totuutta, kun se on tuotettu tämmöisen niin kuin äärimmäisen jotenkin niin kuin autenttiseksi koetun kokemuksen, kuten seksuaalisuuden kautta. Miten Kaarina Nikunen? Niin, kysy vaan. Niin, mä olisin vähän tähän. Niin mä olisin palannut vähän, Mikko Lehtonen, tähän sun kirjasi